Heipä hei suomen kielen opiskelijat! Opiskellaan tässä videossa 20+1 opiskeluun liittyvää verbiä. Esimerkkilauseiden avulla voit myös kerrata näiden verbien rektioita ja saat myös vinkkejä, miten voit keskustella opiskelemisesta. Videon lopussa on lisäksi 5 idiomia, jotka liittyvät opiskeluun. Ihan ensimmäinen verbi on tietysti opiskella. Opiskella. Voimme kysyä esimerkiksi näin. Mitä poikasi opiskelee? Mitä poikasi opiskelee? Hän opiskelee autoalaa. Hän opiskelee autoalaa. Voimme myös kysyä, missä poikasi opiskelee? Missä poikasi opiskelee? Hän opiskelee autoalalla. Hän opiskelee autoalalla. Hän opiskelee ammattikoulussa. Hän opiskelee ammattikoulussa. Jos kysytään, mitä hän opiskelee, vastaus voi olla myös hän opiskelee mekaanikoksi. Hän opiskelee mekaanikoksi. Näiden esimerkkien avulla näet sen, millaisia rektioita verbillä opiskella voi olla. Luetaan ne vielä kerran yhdessä. Hän opiskelee autoalaa. Hän opiskelee autoalalla. Hän opiskelee ammattikoulussa. Hän opiskelee mekaanikoksi. Oppia. Oppia. Missä olet oppinut suomea noin hyvin lyhyessä ajassa? Missä olet oppinut suomea noin hyvin lyhyessä ajassa? Miten olet oppinut puhumaan noin hyvin lyhyessä ajassa? Miten olet oppinut puhumaan noin hyvin lyhyessä ajassa? Minulla on suomalainen vaimo ja me puhumme suomea kotona. Minulla on suomalainen vaimo ja me puhumme suomea kotona. Sitten 4 tavallista verbiä. Lukea. Lukea. Kirjoittaa. Kirjoittaa. Kuunnella. Kuunnella. Puhua. Puhua. Mitä teette kurssilla? Mitä teette kurssilla? Luemme tekstejä kirjoista ja netistä. Luemme tekstejä kirjoista ja netistä. Kirjoitamme tekstejä vihkoon. Kirjoitamme tekstejä vihkoon. Kuuntelemme musiikkia. Kuuntelemme musiikkia. Puhumme paljon suomea opettajalle ja toisillemme. Puhumme paljon suomea opettajalle ja toisillemme. Ymmärtää. Ymmärtää. Ymmärsitkö, mitä opettaja sanoi? Ymmärsitkö, mitä opettaja sanoi? En valitettavasti ymmärtänyt häntä. En valitettavasti ymmärtänyt häntä.
Joo. Ymmärsin, että paljon sanan kanssa käytetään partitiivia. Joo. Ymmärsin, että paljon sanan kanssa käytetään partitiivia. En. Mutta onneksi ymmärsin pyytää häntä selittämään sen uudestaan. En. Mutta onneksi ymmärsin pyytää häntä selittämään sen uudestaan. Huomaa, että ymmärtää verbiä voi siis seurata partitiivi, että-lause tai perusmuotoinen verbi. Korjata. Korjata. Jos teet virheitä, haluatko, että ystävät tai opettajat korjaavat niitä? Jos teet virheitä, haluatko, että ystävät tai opettajat korjaavat niitä? Ilman muuta. Minusta on tärkeää oppia virheistä. On hyvä, että opettaja korjaa virheet. Ilman muuta. Minusta on tärkeää oppia virheistä. On hyvä, että opettaja korjaa virheitä. Kerrata. Kerrata. Onko mielestäsi tärkeää kerrata jo opittua? Onko mielestäsi tärkeää kerrata jo opittua? Kyllä. Esimerkiksi ennen koetta kertaan pääasiat alleviivaamalla ne ja kirjoittamalla avainsanoja. Kyllä. Esimerkiksi ennen koetta kertaan pääasiat alleviivaamalla ne ja kirjoittamalla avainsanoja. Kysyä. Kysyä. Vastata. Vastata. Kysytkö aina, jos jokin asia askarruttaa? Kysytkö aina, jos jokin asia askarruttaa? Joo. On tärkeää kysyä opettajalta tai kurssikavereilta, jos jokin asia jää epäselväksi. Joo. On tärkeää kysyä opettajalta tai kurssikavereilta, jos jokin asia jää epäselväksi. Opettaja yleensä kertoo ja vastaa mielellään kysymyksiin. Opettaja yleensä kertoo ja vastaa mielellään kysymyksiin. Harjoitella. Harjoitella. Miten aiot harjoitella testiin? Miten aiot harjoitella testiin? Harjoittelen suomea joka päivä. Harjoittelen suomea joka päivä. Aion harjoitella kuuntelemalla suomenkielisiä podcasteja. Aion harjoitella kuuntelemalla suomenkielisiä podcasteja. Harjoittelen esittelemään itseni sujuvasti. Harjoittelen esittelemään itseni sujuvasti. Valmistautua. Valmistautua. Miten valmistauduit testiin? Miten valmistauduit testiin? Valmistauduin kirjoittamaan menneessä aikamuodossa. Valmistauduin kirjoittamaan menneessä aikamuodossa.
Valmistauduin harjoittelemalla puhumista. Valmistauduin harjoittelemalla puhumista. Osallistua. Osallistua. Tykkäätkö osallistua kurssilla pienryhmäkeskusteluihin? Tykkäätkö osallistua kurssilla pienryhmäkeskusteluihin? Joo, osallistun aina keskusteluihin. Se on kivaa ja hyödyllistä. Joo, osallistun aina keskusteluihin. Se on kivaa ja hyödyllistä. Havainnollistaa. Havainnollistaa. Tämä tarkoittaa tehdä havainnollisemmaksi, valaista, selventää, elävöittää, tehdä konkreettiseksi. Miten opettaja havainnollisti partitiivin käyttöä? Miten opettaja havainnollisti partitiivin käyttöä? Hän pyysi meitä kirjoittamaan kauppalistan ja näytti sitten, mitkä sanat ovat partitiivissa. Hän havainnollisti sitä käytännön esimerkeillä. Hän pyysi meitä kirjoittamaan kauppalistan ja näytti sitten, mitkä sanat ovat partitiivissa. Hän havainnollisti sitä käytännön esimerkeillä. Palauttaa. Palauttaa. Ehditkö palauttaa tekstisi ajoissa? Ehditkö palauttaa tekstisi ajoissa? Joo, sain sen valmiiksi aivan viime tipassa ja palautin opettajalle. Entä sä? Joo, sain sen valmiiksi aivan viime tipassa ja palautin opettajalle. Entä sä? Arvioida. Arvioida. Osaatko itse arvioida kielitaitoasi? Millä taitotasolla olet? Osaatko itse arvioida kielitaitoasi? Millä taitotasolla olet? Kyllä osaan. Olen nyt tasolla A2.2. On melko helppoa arvioida kielitaitoa taulukon avulla. Kyllä osaan. Olen nyt tasolla A2.2. On melko helppoa arvioida kielitaitoa taulukon avulla. Selittää. Selittää. Selittikö opettaja monikon partitiivin muodostamisen mielestäsi hyvin? Selittikö opettaja monikon partitiivin muodostamisen mielestäsi hyvin? Kyllä, hän selitti sen meille hyvin. Nyt täytyy vain harjoitella sen käyttämistä. Kyllä, hän selitti sen meille hyvin. Nyt täytyy vain harjoitella sen käyttämistä. Suorittaa. Suorittaa. Miten kurssi meni? Miten kurssi meni? Tosi hyvin. Suoritin sen lyhyessä ajassa ja sain arvioksi A2.2. Tosi hyvin. Suoritin sen lyhyessä ajassa ja sain arvioksi A2.2.
Ilmoittautua. Ilmoittautua. Joko ilmoittauduit kurssille? Joko ilmoittauduit kurssille? Joo. Ilmoittauduin myös keskustelukurssille. Joo. Ilmoittauduin myös keskustelukurssille. Opiskellaan vielä yksi bonusverbi ennen idiomeja. Läpäistä. Läpäistä. Miten testi meni? Miten testi meni? Jippii, läpäisin sen. Mikä helpotus? Jippii, läpäisin sen. Mikä helpotus? Katsotaan sitten 5 idiomia ja sanontaa, jotka liittyvät opiskeluun ja oppimiseen. Ei oppi ojaan kaada. Ei oppi ojaan kaada. Kuvassa näet ojan. Tämä tarkoittaa, että opiskelu ja tiedon hankkiminen kannattaa aina. Eli on hyvä juttu oppia uutta. Esimerkiksi, pitäisköhän mun osallistua sille kurssille? Totta kai. Ei oppi ojaan kaada. Ei oppi ojaan kaada. Lyödä viisaat päät yhteen. Lyödä viisaat päät yhteen. Tämä tarkoittaa, että useat ihmiset miettivät yhdessä, miten ratkaista ongelma tai asia. Esimerkiksi näin. Opiskelijat löivät viisaat päänsä yhteen ja keksivät yhdessä ratkaisun ongelmaan. Lyödä viisaat päät yhteen. Oppia kantapään kautta. Oppia kantapään kautta. Kuvassa näet kantapään. Tämä tarkoittaa oppia jotakin kokemuksen, yrityksen ja erehdyksen kautta, näkemällä vaivaa. Esimerkiksi, hän oppi kantapään kautta, että hänen kannattaa tehdä tehtävät ajoissa. Oppia kantapään kautta. Vääntää rautalangasta. Vääntää rautalangasta. Kuvassa näet rautalankaa. Tämä tarkoittaa selittää jotakin mahdollisimman selkeästi ja helposti. Esimerkiksi, kun kysyin ohjeita, hän väänsi ne rautalangasta, jotta en tekisi virhettä. Vääntää rautalangasta. Harjoitus tekee mestarin. Harjoitus tekee mestarin. Tämä tarkoittaa, että kun tekee ja harjoittelee jotakin paljon ja tavoitteellisesti, tulee todella hyväksi siinä. Esimerkiksi, osaan vihdoinkin monikon partitiivin. Hienoa. Harjoitus tekee mestarin. Harjoitus tekee mestarin. Oletko samaa mieltä? Kerro kommenteissa. Tässä kaikki tällä kertaa. Nähdään pian.